Okay, welcome to Faran Rednecks and Isan Finland's studio today. Today I'm going to make a recipe. I'm going to make a hand sanitizer, homemade recipe. You need, first of all, you need some alcohol. Minimum as 1 liter bottle. So I have here more 1.5 liter. Some lemons. I used them already. You can add a little bit more. Boiled water. Here is already now some 3 deciliters. I'm gonna add 1 deciliter more. Add this main ingredient, 1 deciliter, so, and have some lemon concentrate. This can use as well as fresh lemons. And then we're gonna add some toothpaste, 1 teaspoon. I add already 2. That's very good, because this you can use as a fresh your mouth too. But main reason I make this in every shop, every pharmacies in Finland. Hand sanitizer is now end because of the coronavirus. Even today I went to ask 2 shops, you have this or not? No, and we do not know when we're gonna have same. And now same in Finnish language. And remember, subscribe Isan Finland. No niin, tervetuloa Isan Finland kanavalle, Faran Rednecksin studioon. Kuten tiedämme, korona on tyhjentänyt kaikki käsidesinfiointiaineet marketeista, pikkukaupoista ja jopa apteekeista. Tänään minä teen kotitekoista käsien puhdistusainetta. Siihen tarvitaan ennen kaikkea varsinaisesti desinfioivaa ainetta, eli alkoholia. Vähintäänkin 1 litra, mieluummin enemmän kuin 1,5. Siksi olen varannut sitä näin viikonloppua edeltäväksi ajaksi, ehkä muutenkin. Ja tätä lisätään, olen jo tuohon lisännyt jo, pistetään 1 desilitra lisää. Laitetaan tuohon kanssa vähän. Tämä ei ole tärkeää tässä käsien desinfioita eikä suun desinfioita aineessa, mutta tätä voi näin käyttää, kun kostuttaa suutaan, ettei kitalaki jäädy. Noin. Ja tosiaan tähän käytetään siis alkoholin lisäksi keitettyä, eli sanitoitua vettä, tässä tapauksessa ihan kotona keitettyä, hammastahnaa, sitruunaa, jota on jo tänne puristellut valmiiksi, noin, ja sitten voi käyttää ihan sitruunatiivistettä kanssa. Ja tätä voi tehdä erilaisissa mittakaavoissa, mutta nyrkkisääntö on alkoholia noin 40% tai väkevämpää, puolet vettä nesteessä. Tätä nyt on täällä reilu 0,5 litraa. Hammastahnaa 4 ruokalusikallista. Sitruunamehua noin 4 teelusikallista. Ja tässä ei ole nyt muuta kuin tätä hämmennellään. Tätä on sikäli mukava ja hyvä. Tällä on hyvä desinfioida kädet. Ja tällä voi myöskin raikastaa
viikonlopun alun alla myöskin hengitystä ja mieltä kohottaa näin aurinkoisena kevätpäivänä, varsinkin kun tänään on kevätpäivän tasaus. Tämä olen desinfioinut aiemmin. Tämä on ollut meillä elintarvikekäytössä. Tämä on suihkepullodispenseri. Nyt lisätään tämä varsin mukavan näköinen. Tässä oli noin 6-6,5 desiä desinfiointiainetta. Noin. Ja vieläköhän se korkki kiertyy kiinni. Tässä on sen verran tätä videon tekoa jo harjoiteltu. Noin. Ja nyt otetaan kumihanskat pois kädestä. Testataan. Ja nyt kun tää on mukava, tässä on erittäin raikas tuoksu. Siis hammastahna ja sitruunan tuoksu. Alkoholi ja vesihän ei juurikaan tuoksu. Ja mikä mukavinta, hengityksenkin voi raikastaa ja samalla desinfioida suun. Toivotetaan kaikille hyvää viikonloppua. We wish you all people very good starting weekend. Ja muistakaa tilata Isan Finland kanava. Ja remember subscribe Isan Finland channel. Hei hei! And here comes the recipe for secret hand sanitizer made by Isan Finland. Ja tässä on meidän salainen resepti käsien desinfiointiaineelle, joka ei enää ole salainen. Kiitos kaikille. Bye bye.